Tervetuloa Villa Pohtosiltaan. Mä oon Leinosen Sirpa ja teen sisustussuunnittelua. Asiakas löysi minut somesta ja sen jälkeen tavattiin ja keskusteltiin tästä heidän projektistaan. Ja suunnittelutyö sitten tähän kohteeseen räätälöitiin niin, että lähdin asiakkaan mukaan tähän konsultoimaan hänen omia valintoja. Asiakas kerää itse materiaalia ja värivaihtoehtoja ja kaikkia. Asiakas koostaa mulle niitä erilaisia kollaaseja, mitä katsotaan sitten yhdessä läpi. Ja sitten niihin tehdään tarvittavat muutokset. Hosetin kautta on tullut tähän kohteeseen kiintokalusteita sekä vinyylikatot, allaskalusteita, peilejä, väliovet, jotka on karmittomat, sekä sitten liukuovia. Kuten huomaatte, niin tässä kohteessa on käytetty tosi paljon kultaa ja asiakas on toivonut erilaisia yksilöllisiä yksityiskohtia kiintokalusteisiin ja Hoset on pystynyt toteuttamaan niistä kaikki.